Let's take the new game. En ole kyllä kovin tottunut näihin kauhupeleihin. Mulla ei itellä kokemusta tästä ollenkaan. Mutta kohtapa se selmiä. Mikähän tässä on se tarina ees. 56 years ago, Russia, the northern Ural Mountains. A group of 9 students of the Ural Polytechnic Institute embarked upon a difficult winter expedition to reach the Otorten Mountain. Their journey seemed to progress according to plan. However, on the 7th day of their trip, the weather conditions worsened. They lost their orientation and were forced to set up a camp on the slope of the mountain called Kolat Siakal. It was their last stop. 3 weeks later in Yekaterinburg, when their families received no word of their success, the first rescue expeditions were sent. On February 25th, 1959, an abandoned encampment was found. The tent was torn down and covered with snow, with all the group's belongings left inside. Further examination revealed it was cut from inside out. The surrounding footprints indicated the crew had fled the tent. They were barefooted. This suggests a frantic escape, characteristic of people scared out of their wits. How it's going. Two sets of prints led to a forested area down the slope. The rescue team found an improvised fireplace and 2 bodies. They were lying in but their underwear, with cuts and scratches to their limbs, suggesting they had tried to climb the tree in panic. What could terrify them so much? The next 3 bodies were found scattered a few hundred meters from the first discovery. One of them had suffered a fractured skull, this despite no evidence of a struggle. It took the spring thaw, 2 months later, to enable the rescue team to find the rest of the victims. The last 4 skiers were found buried in a thick layer of ice and snow. Their autopsies led to even more bizarre findings. All of the bodies had severe internal injuries caused by an undetermined force, similar to that of a serious car accident. No external damage nor bruises were visible, besides a tongue ripped from one victim's mouth and a strange orange skin color. Much speculation arose from these puzzling events. Such theories included attack from a local tribesman, from an avalanche, or animals. Each theory, however, only served to create more questions. The truth behind this tragic course of events remains unexplained to this day. What really happened? Maybe the answer still waits to be discovered, deep under the snow. So, it's quite a spooky place. The background music is very good. Okay. Thank you.
narskuu kyllä kovasti. Voi helkkari, mä juoksin nyt ympyrä. Ei mun pitää mennä. Pääskö mä tuonne rautatieasemassa? Ei. Kauheasti on juttuja, mutta ei mitään pysty tekemään. Kato
katsotaan nyt, ettei ole mikään kontrolli. Niin. Map. Grounds. Use. Flashlight. Ahaa. Elikkä tässä nyt löytää sitten jotain esineitä jossain vaiheessa. Ja tapahtuu jossain vaiheessa X. Tässä koko ajan joku väijyy ja mä vaan juoksen ympyrän kehään. Okei, siinä on puu. Sitä ei mitenkään voi ylittää sitä. Sitten tulee se sitä hiihtopelistä Ski Jumpista. Thank you.
läpimeluohjeesi. Ei tästä tule yhtään. Tässä on vartin kierrely. Tosi hyvä peli. Ei kukaan tiedä kanavalle, että mitä tässä pitäisi tehdä oikein. Tuossa tulee aika paskaa siitä. Ei. Hankalaa. Pakko kahtoa läpi pelkoa tästä. Niin, tässä pitää mennä. Eihän tää nyt ihan oikein. Ei niinkö kaikkeen saa. Kolat. Tuttuulla. Ja leit. Lähden vaan syvemmälle metsään. Mutta kun... Ei perhana, mä en pääse sinne. Siellä tulee vaan se venäläinen kaasuputki vastaan. Okei, täällä nyt on jotain kuviensa. Tuonne kun mun pitää mennä. Täällä on tällaista kuollutta puhuttöö. Siberian henget kuiskuttelee korvaa. Täällä mä olin. Tuossa on tuonne kaatunut. Eikö tänne? Joo, hyvä. Tännekö se pitää mennä? Are you coming to me? Nyt meni jännäksi. Mitä hemmettiin? Koko. Tarja mua pelottaa. Pelaatko sä Pokemonia? Mua pelottaa ainakin tää peli. Mä johonkin... Mua kauheasti pelottaa. Täällä on joku vitu onkalo ja kohta joku morso hyppää täältä esiin varmaan. Hyi. Too scary. Mitä ihmettä? In the end, the only thing I saw was a flash. An insufferable burning light. The pain ripping apart my body. I felt it tearing out of my soul. After a while, I was nobody. Nothing. The light went out and I vanished into overwhelming darkness. I welcomed the end with delight. Vitsi. Lumisokeus. Onko nuo mun jälki? No, en tiedä. Okei. Täällä on joku selkeä. Joku kaveri sukset.
I am right behind you. Okei, mulla on joku kartta. Siistiä. Kompassikin toimii tässä maailmassa. Hyvä tuomme alkujähmeyden poiste ja tuomme pikku pudotus tuohon ennen kuin mikään morso hyppää enää eteen. Tuomme lämmittelykierros, lämmittelyhetki. Pistetään tässä vaiheessa mainoksia pyörimään. Tuo lataa. Niinkö, missä battlessa sä kävit? Aa. Have you ever tried to hold on to your humanity? When others convince you of being no more than a subject, an object, which they can bend to their will. When they told you that you were a monster that deserved punishment, and you could really not remember your sins, when they took away your loved ones, leaving you to rot in the dark. The problem is that in their darkness, you have never been alone. Stonehenge.
tää ihmeen laava siinä. Lattialaava. I set out the moment I heard about the incident. I was in the area, so I reported to the unit myself to be automatically assigned to the case. I arrived at Vishai on February the 19th, a couple of days before the Institute's rescue group. While waiting for them, I started asking around to see if anyone from among the locals knew anything about the incident. One of them said he had a hunting cabin in the search region and knew the area very well. I decided to use him as a guide. When the rescue team had finally arrived, I explained to them what the unit's role was in this mission and that all discoveries or observations should be brought to my attention before anyone else's. We established priorities, checked the equipment, and set off right away. It was not until February the 26th we found the tent that I believe belonged to the students. Initial findings show that the people in the tent cut its sidewall and for some reason tried to escape from it in panic. The tracks in the snow led to a forest a kilometer and a half away. But the trail went cold after 500 meters, and we had to carefully search the entire area. This was not a place of any average incident. We had shivers crawling all over our bodies because of the atmosphere surrounding us. I was convinced that something more than just an accident had occurred here. I had the feeling we were dealing with something unnatural. Mitä helvettiä? Ei se ole. Sitäkin mä oon tää tehnyt. Kauhean ääni. Niin täällä oli jotain raamia sieltä. Ei oo. Thank you.
kyllä tuo... Mitä hemmettiä? Pelin jälkeen kyllä Suomen meihin tässä talvella kyllä uskalla mennä. Voi lapsia! Oikealla reitillä aikaisemmin sinne. Minä olenkin vaan metsään henkilö. Mitä ihmettä? Mä kuoli. Oi vitsi. Ja tää oli tämmönen. Älä mä osannut yhtään ottaa tuommoista. Vitsi. Mä luulin, että tuohon tulee joku paljon pelottavampi morso, mutta samperi joku biokaasu, aerosoli tulee ja tukahduttaa. Pikku tuuhun. Ja. Otetaan mä pikku mainoskatko tähän väliin. Pikku aerosoli. Tuossa aerosolituuli tuli, että vieksi minuutti.
kanssa. Mitäköhän tämä nyt järjestyksessä mennäkin? Elikkä otetaan tuosta nyt tuo eka kone. 7 pohjoista. Sinne pituutta. Ja sitten 52 itäistä leveyttä. Elikkä me ihan otetaan. First we go to east, and then we go to north, and then to west, north, and west. We arrive at our appointment 7. We can do this. Let's hope aerosol doesn't kill us in this time. Taas tulin tänne samaan paikkaan, eli me ollaan tuossa kohta. We are here. Basically I think we can go also from this side. Let's go to north.
Herra Jumala! Moro, moro, Omnitator, miten menee? Itsekään säikäi. Vaikka se oli semmoinen harmitoppö, mutta sitten jotenkin kroppa reagoi siihen niin kuin ihan... Ennen se sitten. Tuli semmoinen niin kuin... ihan niin kuin... Tässä on niin kuin tämmöistä sudeulvoa. Vastamelujen kanssa, niin tää on tosi niinkö semmonen suljettu tila. Miten menee? Omnitatorilla. Ootko pelannut tätä? Ei Samperi, jos sä kahta pelaisit tämmöstä peliä, niin sä et nukkuis kyllä ollenkaan. Mitä helkkari? Joo, tää auttaa. Täällä on Samperi. Sudeet ulvoo koko ajan. Täällä varmaan joku morso hyppää kohta nenää eteen. Mennään ylös. Okei, pohjoiseen. Tää voi olla petollinen tie. Nyt on pientä niin tuota semmoista ylireagoimisen mahdollisuutta, elikkä me oltiin tuossa, me saatiin tuosta niin tuota yksi ohje, että on joku outo valo liikkuu. Mä epäilen, että tuli ehkä lähettyä tänne suuntaan ehkä liikaa. Täältä tulee joku lenkki tehty ja täällä saattaa olla jotain uutta löydettävää. Tää oli semmonen peli, mitä sisko ehdotti mulle, että pelaat, että tässä on semmoista kivaa slaavilaista pelko. Pelon, niin tuota, semmoista Slenderman tyylistä niinkö vipaa. Kartassakaan ollenkaan merkattuna. 29 93. Tuolla on jotakin. Tuossa on jotakin. Tuo pitää nyt laittaa mieleen. Onko jo mitään merkkaria, että vois merkata niitä sijainteja ylös. Iaris, that's how long I spent, suspended in nothingness. And then this one time, a pale, dim glow filled it. I felt as if some consciousness started soaking through an orange cloud into my brain, dripping with heavy drops, not letting me pass away nice and peaceful. I fought with myself. I had no strength to open my eyes. And finally, after processing the situation on and on, I realized I have no eyes. Olipa syvällinen ote. Jo, tässä ei nyt niinkö silleen niinkö oikeasti mitään semmosia niinkö amnesiasta tuttuja morsoja ottaa muuta hyppinyt enää eteen, mutta kyllä tää niinku pitää semmoset varautuneisuuden. Tässä, että mitähän ei. Mitä ihmettä. Tässä voi mitä tahansa tulla vastaan. Nytkin voi ehkä joku susi.
päätä kohta tuota. Okei, se oli tuo asuinkumppani tuossa, mikä nurkan takkaa tumpasin päätä. Älä nyt vitsikö kuumottaa kauheasti. Kolaation pelin nimi. Niin se on. Elämä on life. Pitää antaa chanssille mahdollisuus. Mitä? Sekö nyt on ollut? Voi Mikä luola tuo on? En mä tiedä, tohinko mä mennä tommoseen luolle. Joo, mäkin alan kahtoo niitä transusarjoja ennemmin. Ne on semmosia hyvän mielen sarjoja. Hitto, mikä luola tää on? Mä oon aivan varma, että mua kaduttaa tämä, kun mä menen tänne. Ei vitsi, tää olikin siisti. Tää oli tosi siisti luola. Hei! Ui saatan! Mähän tipuin ja kuoli. Luola vaan, mä oon samaa mieltä, että kyllä se pitää mennä suorita tietä vaan sinne. Tšernobyliin jollain tavalla. Pakko olla. Kyllä se on Tšernobyl. Mutta Venäjällä oli vissiin nyt epäilty taas, että on joku räjähtänyt. Joo, mutta se oli joku pieni määrä, mitä Suomessa joka vuosi tulee semmoisia. Mutta onneksi meilläkin on joditabletteja kaapissa, kun pari kesää sitten ostin. No niin, nyt sieltä tulee varmaan joku karhu kautta susi kimppu. Lähetäänpä tänne nyt. Voi samperi. Kumpaa tietä mennä? Katsotaan kartasta. Nyt kuule Omnitator, niin tuota vasen vai oikea? Klassikko. Ja ei mitään ajua missä mä oon. Eikö hetkone? Tää on merkannut itse tänne. Tästä mä hain sen nuo... Tuota... Paperi... Ja... Pohjoinen on selän takana. Katsotaanpa. Pohjoinen on selän takana. Mä tulin tähän. Ei täältä pääsy mihinkään. Se oli umpikuja. Ihan turhaan mietin niin kauan. No niin. Ei vittu. Jaa. Toi oli sitten mitä piti
varmaan pelätä. Joo. Tulee jotenkin Skyrim mieleen tästä pelistä vahvasti. Tosi vahva Skyrim-vipa löytyy nyt tästä. Siinäkin oli noita haamuhahmoja. Mulla on itse asiassa Skyrim VR. Pitäisi joku kerta sitä alkaa pelailla ja striimaamaan, että sitä voisi olla ihan kiva. Ja mä epäilen, että siinä on ne luolat vähän enemmän käsin kosketeltava semmoinen pelkotunnelma kuin tavallisessa niinkö Skyrimissä, että kun siinä on niinkö tavallaan se suljettu maailma. Olen mä sen koeponnistanut, mutta siinä oli hauskoja juttuja. Miekalla pystyi heiluu, se ratsastaminen oli tosi siistiä. Ja okei, se oli niinku checkpointti samalla tuo vihjeen ottaminen. Discovered the first bodies by the pine trees. A makeshift campfire suggested they tried to warm up. The bodies were only in underwear. I decided to thoroughly search the area between the tent and the tree line. I discovered the other bodies every few hundred meters apart. Their position indicated the victims attempted to return to the tent as fast as they could. This could mean that the threat was gone and the group decided to go back to the tent. Or just the opposite. Someone or something appeared from the forest and forced its victims to run. At this point, it is difficult to determine what exactly happened. I have collected small samples from all bodies for further research at the unit's laboratory. I discussed the situation with the rest of the rescue team, and afterwards, they focused on the visual inspection of the tent and areas by the trees, and I entered the forest. Mitähän tässä nyt tapahtuu? Miten tässä nyt juosta johonkin kannalla? We discovered the... Joo. Katti nyt tuo. P.
paikka vahingossa, vaikka pitikin mennä tänne. Se ei kyllä nyt laittaa yhtään mitään. Miten meidän käy. Tämmöstä partiohommaa tai tämmöstä suunnistushommaa aika hyvin tuotu esille. Tää yksi Jukola viesti kyllä tää peli. Tuossa oli tuo Periaatteessa houkuttais käydä tääkin tsekkaa, mikä tuolla oli.
kuitenkin kohta sortuu joku maahan. Mutta sitäpä ei tiiä. Se on pelintekijät ollut veijareita, kun näin tämmösiä tehneet. Varmastikaan, ettei... Kyllä mä ehkä enemmän melatoniinin luotan kuin tähän pelin pelaamiseen. Se olisikin tässä kun Slenderman yhtäkkiä kahtaa, kun on enää.
For a very long time, I could not come across any trail. The tracks came and went as if someone was playing with me, as if the victims were moving. And as soon as I was almost sure I had seen something and I would find something new behind the next tree, the trail suddenly went cold. I had no idea what was going on. Finally, I reached a small meadow. There, I found a bound journal, as if someone left it there on purpose. The journal belonged to the members of the expedition. They wrote down their thoughts and observations. Note, there were also some obscure entries, probably taken down in the dark, concerning the situation they were in. This could shed some new light on the case. I am attaching the journal to this report. We have to control the conduct of the investigation, and at a certain point stop the information flow. The facts concerning the incident cannot be made public in any way, shape, or form. Juurikin näin. Sopisin tärkeässä roolissa. Slamperi, sieltä se tulee. Niin tuo kompassi toimii indikaattorina, se morso. Pistää tuo Slamperi. Se pistää tämä magneettikentän sekaasi. Tuo viisari alkaa päättää. Joo, kannattaa tää. Vaikka sanoin, että mullakin vähän tässä joku sisun kanssa alkaa olla, että tää on ehkä suurin virhe pelata nyt tähän aikaan illasta. Mutta myös mahtava. Etäpäivässä aikaan varmaan olisi niin yhtä hyvin niinkö vireyttä ylläpitävä. Kiitoksia kuule, jos seurasit, jos nukkumaan meen. Mä en nyt tätä tämän yön aikana kuitenkaan pelaa läpi, niin voi olla, että ensi yönä sitten jatkuu. Tässä on niinku melkein puolet tullut käytyä paikoista läpi. Tulipa ainakin selville, että minkälainen peli tässä on kyseessä. Vaikka tää kartta tässä onkin aika ison näköinen tää alue, mutta tää on loppujen lopuksi aika pieni tää kenttä. Jes, ei siinä kuule palata ja koitahan saada unen päästä kiinni siellä kotona. Niin muuta kuin hyviä öitä. Yhden koordinaatin käyn ehkä katsomassa tässä vielä. Pois edestä. Palaillaan 45.84.
sitting in room number 23. Although sitting might not be the right word because we are running around trying to finish up packing anything else we could need. Food cans, tools, essentially whatever we get our hands on. We want to be sure that we took everything we could possibly need. We're running out of time. Damn it, where did I put my belt? I'm sure we forgot about something. We're almost ready. We lost the knife. We're counting the money. We're leaving the room in a complete mess. So, we made it to the train station. We're singing all the songs we know and making up new ones as well. Everyone is so excited. Finally, at around 3 a.m, we go to bed. I wonder, what is awaiting us when we get there? What will we see? How far will we make it? I hear the rest of the group breathing peacefully, and it's snowing outside. We're finally here. We met a group of Mansi people. They have weird tools. I think they're for hunting. We've also encountered local hospitality when we were not allowed to enter the railway station because we were singing too loud. But we received a very warm welcome from the local school. We had a bit of time, so we met with the students and told them about our expedition. When we reached another station, some drunk accused us of stealing his wallet. Police got involved, but luckily, after some explanations, the whole thing got sorted out. We spent the whole night in the train speaking about love, religion, politics. When we felt tired, we went to bed, but since the compartments were not closed, we decided to keep watch and switched every couple of hours. There are moments when I doubt whether we are ready for such an expedition. Disturbing thoughts are haunting me. Maybe we misjudged our capabilities. Others say we'll make it, but I'm afraid. I have a bad feeling about this.
As if a shadow of fear was breathing down my neck. I cannot explain this. It's time to take a nap. Meille kävi näin. Pistetään pieni mainoskatko tuon lataamisen ajaksi. Let's put some ads going on in the loading process. Understanding leads through contradiction. We deny one simple fact, the fact that humans are the real monsters. And as such, we should treat each other. Although I had been deluding myself otherwise for so many years,
I have finally figured out my true nature. Remember that in the darkness, you are never alone. There is always someone who awaits your fall. Tämä lähtee juoksi. Tutkittu ja vielä on seessä. 6-5, 6-2, 6-5, 6-7. Tuossa vielä yksi semmoinen joku, mikä olisi kivasti liikkeellä. 752. Tänne perään miekä pitäisi päästä. Mä en tiedä, että pitäisiköhän se mennä suunnista suoraan tänne. Täältä kiertää sitten vaan ylös. Niin se voisi olla yksi. Kohti lähtää.
pohjoiseen. Hyvä. Mainio homma. Viisarikaan ei päräytä. Sergei Ivanov lähtee liikkeelle. Retkelle kummitus morsoja vastaan. Elikkä nyt pitäis löytää se teltta. Okay, it's going.
slept in something you could call a hotel. Two persons per bed. We woke up at 9 a.m. It was actually quite comfortable, although it was a little cold because we forgot to close the window vent. We ate breakfast, packed our things, and at 11 a.m. we were ready to go. We set off in the back of a truck, so it was a bit cold. During the ride, we talked about absolutely everything we could think of. On the spot, we spoke with some local workers. I remembered one in particular. He had a red beard. Friends called him Beardman. We cooked and ate dinner, and now we are resting. Half of the group is looking at some maps. The rest are sleeping. I started handling the equipment and writing. It is still a bit too cold. My hands are shaking, but finally, my thoughts are much brighter than yesterday. No creepiness in them whatsoever. There's a long way ahead of us, but the only thing I can feel is excitement. It seems as if the forest is calling us. That beautiful, magical, dark forest. Whoa. Bad idea.
problems. You know. They're very big cause problems. There's an ectoplasm. For the evil that was brought upon me, then I understood that it is not God, or good, or restitution, just a tool of revenge. Thank you.
coming to me. Saatana. Better make a suicide than getting caught. Okay. Little bit panic, I think. I was think that okay. We doesn't survive from that cliff drop, but it seems like so. So this was the second location to reach if going through through systematically every location. So I think this is the first touch the coast version. Which did it? But this is good for the beat this game and continue it next time again. And just for the end of this stream, I mean, they are
let's finish this.